PET on yksi Pohjoismaiden nopeimmin kasvavista franchising-periaatteella toimivista kunto- ja hyvinvointisaliketjuista. Mikä on menestyksen takana ja mikä tekee PET:stä erilaisen kuin muut kuntosaliketjut? Ensinnäkin se on mutkaton konsepti, sen helppous ja vapaus. PET-salit ovat auki 18 tuntia päivässä vuoden jokaisena päivänä. Mä tuun tänne aina aamuisin heti 5 jälkeen ennen töihin menoa. Tää on niin helpossa paikassa mulle. Et siis se merkitsee aivan hirvittävän paljon. Mä en lähde mihinkään kilometrien päähän harjoittelemaan. Kohderyhmämme ovat aivan tavalliset kuntoilijat, joille pyrimme tarjoamaan miellyttävän liikuntavaihtoehdon kodin välittömässä läheisyydessä. Edullisena salina, eli noin puolet isojen paikkojen kuukausimaksuista, PET tarjoaa kohtuuhintaisen ja vaivattoman vaihtoehdon kuntoiluun. Liiketoimintamme kulmakivi ovat paikallisuus, viihtyvyys, kilpailukykyinen hinnoittelu sekä yhteisöllisyys. PET-saleilta et löydä vastaanottotiskiä tai muita kalliita ominaisuuksia, jotka usein nostavat kuukausimaksuja. Salilta löytyy kuitenkin kaikki, mitä hyvään treeniin tarvitaan. Pyrimme siihen, että salimme toimivat lähialueen ihmisten kohtaamispaikkana ja ikään kuin olohuoneen jatkeena heille. Paikkana on helppo tulla. Niin tää nyt on oikeasti olohuone. Valtaosalla asiakkaistamme on ensisijaisena tavoitteena terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen, ei niinkään lihasmassan kasvattaminen. Ja juuri näihin tavoitteisiin salimme tarjoavat monipuolisia palveluvaihtoehtoja. Korkealaatuinen avainkortti- ja turvajärjestelmä takaa jäsenille helpon kulun joka päivä 5 ja 23 välillä. Niinä aikoina, kun henkilökuntaa ei ole paikalla, turvakamerat tarkkailevat jäsenten turvallisuutta sisällä ja ulkona. Tunnen tämän alueen ja naapuruston. Mulla on turvallinen olo aina täällä salilla treenatessa. Parasta on, että kuntosali sijaitsee yleensä aivan kotisi lähellä. Se on kuin lähikauppa tai kahvila, johon on helppo piipahtaa juuri silloin, kun on aikaa. Tää on mukava paikka, tänne on kiva tulla. Mä lähden just silloin, kun mä haluan. Ja juuri silloin, kun mulla sopii. Mutta vielä konseptia tärkeämpiä ovat ihmiset. PET:n ammattitaitoiset personal trainerit tarjoavat palveluitaan ja auttavat asiakkaita harjoittelussa asiakkaan kunto- ja lähtötasosta riippumatta. Täällä on mukava työskennellä, koska salin jäsenmäärä on rajattu ja tunnen monet asiakkaat ihan nimeltä. Näin jokaisen asiakkaan kanssa syntyy yksilöllinen valmennussuhde. Tärkeitä ihmisiä ovat myös PET:n yrittäjät. Vaimoni on Ruotsista ja siten PET oli meille jo tuttu konsepti. Nyt saleja meillä on jo 2, tämä tässä Tampellassa ja toinen Kalevassa ja 3. suunnittelu on jo pitkällä. Se teki oikeastaan alusta asti vaikutuksen, miten hyvin tavallaan kotiläksyt siellä ketjun johdossa on tehty ja miten hyvin asiat on valmisteltu yrittäjälle. Eli kynnys yrittäjyyteen on ollut hyvin pieni. PET tuntuu kuin pieneltä perheeltä. Onko sinun naapurissasi jo PET-kunto- ja hyvinvointisali? Toteuta sinäkin unelmasi ja tule mukaan menestyvään joukkoomme. Hakulomakkeen ja lisätiedot löydät osoitteesta www.ptsalit.fi/franchising. Toimi siis heti!